niin, oikein mukavaa ilta. Ja nyt mä sitten vedin tossa, kun mä olin käynyt suihkussa, niin 20 minuuttia tästä nyt hetki sitten. Mä vedin sen 20 minuuttia jalkaa siinä jalkakylvyssä hetki sitten. Ja hetki sitten luikautin heti tänne aineen tähän jalkoihin, kun mä olin tämän kunnen käyttänyt, niin tätä mä käytin heti jaloissa sitten tätä näin. Luikautin menemään tätä jalkavoidetta, sitten luikautin saman tien menemään sitten, pistin menemään sitä sitten ja sukat jalkaan. Ja 20 minuuttia, mulla oli ensiksi aika kuumaa vettä. Mä jouduin sitä lisäämään vähän kylmää vettä sinne, että mä sain sitten, niin tossa mulla huljutin jalkojani, tossa noin, se on vähän märkä kun näette, niin se on märkää. Sillä on huljutettu jalkoja hetki sitten ja kyllä on pehmeät jalat. Kyllä huomaa, kun astelee, niin on niin pehmeät kantapäät, ne oli kuin kivikovat. Ne on ihan betonia mun kantapäät. Nyt on paljon, nyt se näkee ihostakin, kun se on pehmeä. Ja se on hyvä, kun mä laitan aika kuumaa vettä, että mä olin lisään sinne vähän kylmää vettä lisäsin tällä joukkoon. Tällä lisäsin kylmää vettä joukkoon, kun se oli aika kuuma vesi, ettei iho kestänyt, jalat ei kestänyt oleensa kuumassa vedessä, kun mä ensiksi kuumaa vettä pistin tällä, keitin vettä kunnolla kuumaa, että se jalkakylpypore homma sinne veteen ja sitten annoin se hetki siinä kuumassa vedessä. Sitten lisäsin sinne lämmintä vettä ja pikkusen kylmää, että se oli semmoista just semmoista jaloille sopivaa lämmintä vettä, että ei ollut semmoista ihan tulikuumaa vettä jaloille. Niin. 20 minuuttia huljuttelin, pidin jalkoja sinne ja kattelin TV:tä tossa ja ai että mikä tunne, kun mä raspasin vielä raspilla jalkapohjat ja sit laitoin jalkapohjaan, kantapäähän ja jalkapohjiin sitä rasvaa ja sukat jalkaan, niin ai mikä tunne, kun silkillä kävelee, on niin pehmeitä kulku, nyt on pehmeä kulku. Suosittelen, jos on jalat on ihan mennyttä, niin kannattaa käyttää sitä niin kuin jalkahommaa. Ja sit mä ajattelin jossain vaiheessa koittaa, miten tämä kun kuulemma merisuola auttaa jalkoihin. Ja toi on ehdoton hyvä toi merisuola jalkoihin. Sit oli tossa noissa muissakin noissa jalkakylvyissä ja tollasissa. Nyt on aika juoda, nyt voi juoda rauhassa kahvia tässä sitten. Ei tarvi säntää kahvin takia sitten, kun ei voinut lähteä 20 minuuttiin tosta yhtään mihinkään tossa. Just kun oli 20 minuuttia pitää olla paikallaan, niin siitä ei voi lähteä 20 minuuttiin yhtään mihinkään, kun pitää olla 20 minuuttia paikallaan, kun on se jalkakylpy menossa. Niin nyt on vapaata sitten, nyt pystyy taas liikkumaan. Olisi pitänyt tehdä jo kauan aikaa siitä toi jalkahomma, kun alkanut kovettuun noin ja sitä ei voi leikata ja raapia ja repiä, sitä tulee kipeä, jos kantapohja, jos niitä rupeaa repimään niitä juttuja. Niin katsotaan, mitä täällä oven takana on sitten. Kuulemma oven takana on jotain pakettia. Kun en päässyt avaamaan ovenne, kun olin justiin jalkakylpy menossa. Huomasin, että ovikello soi, mutta kun mä en päässyt avaamaan ovea, kun klinglotettiin ihan uskomattomasti. Odottakaa sitten siinä, tulen kohta takaisin paikalle. Takaisin painaa sen verran tää paketti, että täytyy katsoa, mitä tää syö nyt tää paketti, kun se painaa aivan vietävästi. Mä pystyn kunnosta käsitteleekö sitä pakettia, kun se painaa, niin katsotaan tästä sitten. Otetaan ensiksi tää pikkupaketti, mikä tässä on. Pahoittelu nyt siitä, kun mä tein sen jalkakylvyn nytten, niin mä en päässyt ovelle avaamaan ovea. Vaikka ovikello soi, mun on just laitettu jalkakylpy sinne. Just! Mulla meni täältä 20 minuuttia, kun se jalkakylpy mulla oli käytössä. Ja nyt on paljon parempi olla. Pitää lukea videolla. No luetaan sitten. Luetaan. Tässähän se tulee. Luikautetaan sitten se. Tästähän se nyt tulee sitten luikauksella. Ja samalla mä juon tuota kahvia sitten.
Eli tässä lukee näin. Saa lukee vielä moro Niilo. Päätimme luikauttaa extreme matka luoksesi suoraan Suomen Turusta. Pahoittelen, kun en nyt päässyt avaamaan. Haluamme matkan varrella mukavan sinulle pienen lahjoituksen näin. Pidä lippu korkealle ja tanko liukkaana. Kiitoksia. Näin. Jep. Mitäs täältä sitten luikahti tästä paketista? Oho! Täältä luikahti. Tällainen fitnesspinni. Ihan jees. Sitten tuli Mr. Bruno. Tätä mä en nähnytkään tätä. Tän mä tiedän. Tää on hyvä elokuva tämä. Sitten on, tästä mä en tiedä mitään. Vaikea tappaa. Hän ei ole helppo saalis. Ja sitten on Resident Evil 1. Resident Evil 1. Elokuva. Meikäläisellä on kyllä tää Resident Evil 1. Kiitos leffosta kuitenkin. Ja sitten tämä fitnesspinni, joka pyörii mahtavasti. Kiitos tällaisesta. Mut mitä sitten tuli? Sitten on tää toisenlainen paketti. Katsotaas tää sitten nopeasti tästä. Missä mun sakset on? Saan tän luikautettua auki. Saa esitellä videolla. No esitellään nyt samalla tähän videolle sitten, kun tässä kertaa ruvettiin aukomaan tätä sitten. Oh, tää on aika iso, tulee pitkä video sitten. Tulee videolla. Hei Niilo 22, lämpimät keväiset terveiset Turusta, olemme seuranneet videotasi aktiivisesti jo 8 vuotta ja lopulta voimmekin innostuin seuraamaan sinua videollasi jo suuri menestys. Päivittäisen viihtyvyyteen on, joten toivottavasti et ole lopettavassa tupettavista vielä pitkään aikaan. En. Näiden vuosien varrella olet käynyt ilmeisen selväksi, että olet suuri elokuvan ystävä, joten päätin käydä läpi elokuvakokelmani ja lahjoittaa ylimääräiset turhaksi jääneet elokat sinulle. Mukanaan myös pari TV-sarjaakin, joista suosittelen erityisesti California Tonya. Olen varmasti nähnyt useammat elokuvat tai omistat ne jo, joten voit viedä niitä hyvällä omalla tunnolla vaihtoon elokuvaa liikkeeseen. Tärkeintä on ettet heitä niitä vesilintua, koska ne ovat kivoja eläimiä, en tosiaan. On hienoa, että kävit viimeinkin äänestä. Itsekin aion sinun innostuksessa käydä äänestämä tänä vuonna ensimmäistä kertaa ja varmasti moni muukin seuraaja antamassa hienoja esimerkkejä. Vielä muutama kysymys lopuksi, joihin toivottavasti toivoisin, että vastaisit. Miksi käytät pyykkipoikia, kun ripustat pyykkiä kuivuaan siellä? Tuuleeko kylpyhuoneessa? No ei tuule, se on tapa käyttää. Ne pysyy paremmin paikallaan, kun käyttää pyykkipoikia, ne on hyvä. Ne pysyy paremmin ne pyykkipojat. Sitten, tuleeko kesällä tulevaisuuden onninta? Tuleeko kesällä telttailuvideoita onninta VT:n kanssa? En tiedä yhtään. VT on sanonut, että se ei hirveästi ole telttailuihmisiä. Voitko tehdä joskus testivideota alkoholijuomista, oluista? Mä en enää juo, niin en tiedä tuleeko. Olet sanonut, että Turku on Suomen persere, eikä perustuuko mielipiteesi omakohtaiseen kokemukseesi vai kuulopuheisiin? No, mä en ole Turussa käynyt, mutta sitä sanotaan, Turkua sanotaan Suomen persereijäksi, mutta mä en ole itse käynyt. Se on vaan joku huhu, legenda, sanonta legenda. Mihin aikaan fanipyöräily starttaa tänä vuonna? Ei ole tänä vuonna ei ole fanipyöräilyä. Voitko lähettää lopuksi terveisiä Ripulle ja Kalja Atelle sekä Tomskulle ja Marakatille? Totta kai nyt lähtee terveiset niiltä. Kiitos niiltä. Mitäs täällä sitten on? Oho! Täällä oli heti ensimmäisenä. Toinen Bruno-elokuva, niitä on nyt 2 kappaletta. Sitten on heti perään on Borat-elokuva. Tääkin on ollut jossain kirpputorilla myynnissä, eurolla myynnissä toiki. Mikäs täällä sitten löytyy? Tää on hyvä.
Hell Rising, se on aika hyvä elokuva se. Sitten on Saaf-elokuva, se on ihan jees. Tästä mulla ei ole mitään tietoa, Blu-ray-elokuva. Sitten on Hell Rising 2 K18-versiolla. Tää meikäläisellä on jo, mutta jo Blu-ray-versio tästä Rainer Exportia. Se on ihan Blu-ray-versio. Sitten on joku PS, joku mikähän tääkin sit. Tää piti olla joku... Mikä PS? Mikä tää tämmönen on? PS3 juttu. PS2, tietokonepeli Tomb Raider, en pysty pelaamaan. Tää on muoveissa, ihan tää on muoveissa. Resident, mikä? Tesingsten, joku tämmönen elokuva, en tiedä. Löytyy, melkein sitä löytyy toi. Oho, nyt on Hell Rising ja nyt on tätä hyvää sarjaa. Tätä voi jo katsoa, se, hyvällä omalla, että tätä, Hell Rising, se on hyvä. Otetaan kaikki Hell Risingit tähän näin, nyt niitä sitten on täällä sitten, katsotaan. Nyt sitä on sitä kauhuelokuvaa. Hell Rising. Hell Rising, vai miten se lausutaan sitten. I'm the Legend. Joku taas on tätä samaa. Hell Rising. Matkalla Perdinoniin löytyy. Vieläkin tuli tätä samaa. Hell Rising, ja se on ihan jees. Kauhupläjäys, se on ihan jees. CSI Miami, tää on CSI. Mä en oikein tästä CSI, se on Blu-ray, mutta mä en oikein CSIsta tykännyt. CSI ensimmäinen osa, se on ihan jees. Ihan jees. Mitäs tää muuta sitten oli? Poikani Kevin. Tää on ihan ollut jees elokuva. Perjantai on pahin. Notting Hill. Tää on ihan ollut jees, tää apokalyptio. Sitten 28 viikkoa myöhemmin, ihan jees. Tää oli toi sama Boratti ja sitten toi Boratti ja Bruno elokuva oli siinä. Sitten on joku tämmönen. Tää meikäläisellä mun mielestä on tämä. Tää mulla taisi olla, en oo varma. Tämä on nähnyt jo jonkin aikaa sitten tän elokuvan. Tää oli ihan jees elokuva se. Tästä mä en tiedä yhtään mitään elokuvasta. I'm the Legend, sitten viimeinen samurai, ihan, kun sä nyt kattelee tuon viimeisen samurai, sitten on, oho, jes, tää on hyvä. Uno Turboro, Helsingin Herra, jes. Sitten Terminaali, se on hyvä kans toi Terminaali, kiitos siitä, se on hyvä toi Terminaali. Mitäs sitten lisää, Hell Rising, jes, lisää kauhu Hell Risingia. Mikäs Blu-ray tämä on? Tää on joku piirretty. Ei sano mulle mitään. Kiitos siitä. Tää ei sano mitään. Ei sano toimia. Jees, Blu-rayna, Jeesman. Ihan jees, tuli TV-stakin justi hetki sitten. Tuli toi Jeesman, tuli. Sitten joku pingviini. Tää on hyvä. Kotiikävä, tää on hyvä. Nyt mulla on kotiikävä suomalainen versio. Tai se toi kotiikävä, toi just se kotiikävä. Johnny Deppin elokuva, jees. Sitten on fucking Omol. Sitten on taas tämä, joku lasten elokuva, en tiedä. Hell Rising. Sit on nyt ihan uskomattomasti Hell Rising. Sit on ihan uskomattomasti siinä. Sitten on joku... tää on hyvä. Ring Party. Ring 2 ja 1, hyvä. 28 päivää myöhemmin, jees.
Stirrer Törskat kuolleiden aamunkoitto, ihan jees. Sitten on Losti, Lostin sarja ykkönen, en ole tutustunut Lostiin ollenkaan hirveästi, vai kiinnostunut Losti. Losti oli vähän semmonen, sitten on, tää oli vähän tämmönen naisten tämmönen elokuva. Mä en oikein noista tykkää tästä pitänyt sitten, enkä tiedä onko tää hyvä, onkohan tää hyvä. Red Pitin elokuva voi olla ihan jees. Ja sitten täällä on kummeli, mulla on, tota mä en tiedä tosta, toi pako, tää pakosarja mulla on, koko sarja mulla on, koko sarja löytyy, sitten on tää Saavilta, kaikki kolme jaksoa siinä, tässäkin on joku muoveissa oleva elokuva, vois käydys katsoa. Ei sano mitään, tässä on muoveissa oleva elokuva. Lick Me, se on ihan nähty moneen kertaan. Kauhu kakkonen. Sitten on Silent Hill, Facebookin elokuva. Losti kakkososa. Lostia on nyt ykkönen ja kakkonen sarja. Lostiin voi sitten tutustua, kun on ykkönen ja kakkonen. Sitten on piirrettynä Final Fantasy. Sitten on tämä. Sitten on tämä The Crow-elokuva. Tosta ei ole mitään. Sitten on Facebook-elokuva. Siinä oli elokuvat nyt, kaikki elokuvat siinä nopeasti. Äkkiä katsottuna. Ihan jees elokuvia. Nyt on taas niin paljon elokuvia, että nyt alkaa kohta meikäläisellä. Ei nyt elokuvakiintiö täynnä, mutta täytyy jo vähän jo sitten laittaa jo katsoa näitä elokuvia läpi, että mitä vie elokuvan diväriin taas lisää, kun mun alkaa olemaan sellaisia elokuvia, että niitä on niin kahteen kertaan elokuvia sitten aika lailla, että täytyisi viedä sitten sinne elokuvadivariin sitten jotain leffaa sitten pitäisi käydä luikauttamassa, ettei vitti turhaan pitää siellä levyhyllyssä sellaista elokuvaa, missä on levyhyllyssä, kun mulla on, ei vitti kahteen kertaan niitä pitää tuolla. Niin kuin itsellä levyhyllyssä. Mut kiitos nyt kuitenkin sitten elokuvista. Yes. Tää oli ihan jees tää paketti, että nyt on nää ring, noi on ihan jees. Muutenkin tässä on sellaista elokuvaa, mitä en ole itse vielä hirveästi katsellut. Noin. Nyt ne pysyy tuossa jotenkuten nämä elokuvat sitten tässä. Ja tässäkö sitten on, missä se on, tuossa on tuo Koti-ikävä, Helsingin herraleffa. Sitten tässäkö on, tässäkö on sitten nämä Helirisingit, eli näitä on sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 erilaista Helirising, tietääkö Jonnet mikä on Helirising, tietääkö moni mikä se on, kuka on Helirising, minä tiedän, olen seurannut, katsonut aika tarkkaan kuka on Helirising, tiedetään. Helposti tiedän Hellraising, yes. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin kiitos luikauksella leffoista ja oikein mukavaa. Voi, et, mikä täällä kanittaa niin saatavasti, sori vaan kielen. Joku täällä oli mutkalla täällä kassissa. Näin, mutta kiitos leffoista oikein kovasti kaikille ja kyllä näitä taas vähän aikaa katselee sitten. Et mitkä on hyviä ja mitkä on semmosia meikäläisen makuun sitten. Mut kyllä se tästä. Ei muuta kuin oikein mukavaa elokuva lauantaita kaikille ja meikäläinen saa jalat kuntoon nyt, että ollaan jalkasysteemillä on laitettu jalat kuntoon nyt, ne on nyt kunnossa jalat taas jonkunlaisessa kunnossa. Tossa on noita, eli 1, 2, 3, 4, tossa on nyt, tässä on nämä uudet elokuvat, 1, 2, 3, 4, 5, 6 uutta elokuvaa, 6 uutta elokuvaa. Mitkä on aivan muoveissa vielä, ne on 6 muovissa olevaa elokuvaa. Ne on ihan jees. Sitten on suomalaiset, tossa on muutama suomalainen.
elokuva ja sitten on nämä Blu-rayt tässä vielä. Niin kyllähän nyt on taas elokuvia aika mukavasti. Kiitoksia elokuvista ja ei muuta kuin oikein mukavaa iltaa teille kaikille. Jatketaan tästä taas sitten eteenpäin. Mä jatkan tästä sitten tätä iltaa mukavasti tässä. Joo, mä katson nää läpi nää jutut muutamat tässä, mikä nää muut tässä sitten on. Ei muuta kuin kiitoksia kovasti leffoista. Tulee kyllä katseluun sitten leffat. Kotiinkäypä katsotaan jossakin vaiheessa ja sitten on toi Uuno ja tää terminaali on tupla terminaali, eli sekin täytyy jossain saa katsoa terminaalia. Tämmöstä, mutta ei muuta kuin iso kiitos nyt leffoista ja näihin. Ei muuta kuin, tästä tuli vähän pitkä video, mutta eiköhän se mennä tästä eteenpäin. Mä jatkan kahvin nauttimista ja nyt on jalat kunnossa. Sanon, suosittelen käyttämään jalkakylpyä. Suosittelen, ehdottomasti kannattaa ja hommaamaan rasva tuolta apteekista kannattaa rasvahommat. Nyt on jalat kunnossa. Pitäisi ainakin olla hetken jalat kunnossa ja sitten mä rasvaan niitä vielä 3 kertaa päivässä, niin saadaan jalat kuntoon. Niin mukava mennä, kun kantapäät on kunnossa. Kun tulee se Merikarvian jokipäivät, niin silloin pitää Merikarvian jokipäivän julkiskalakisa, niin silloin pitää olla jalat kunnossa. Silloin pitää olla jalat kunnossa, niin siihen mennessä täytyy saada jalat kuntoon näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.